Team JKU kokoontuu huoltoasemalle pienet eväät ottamaan. Lähdetään tuonne tältä huoltoasemalta tuonne Porin suuntaan. Tää on oliko tää Tampere, että mitä tää olikaan? Niin lähdetään tästä jatkaa matkaa. Tauko pidetty. Tuolla on toi Pirkkalan ABC, joo kyllä. Täältä sitten lähdetään tosiaan Poriin ja tämmöisellä kokoonpanolla tällä kertaa. Varmaan ihan mukava päivä ja hyvä kisa tulossa ja kovia otatuksia toivon mukaan urheilijoiden kanssa kesken. Ja tällaista päivitystä, ekaa päivitystä täältä Pirkkalan ABC. Joo, rauha, Porin urheilukenttä. Team JKU on tänne kotiutunut Jyväskylästä. Joo, kyllä. Paljastetaan nyt tässä vaikka juoksujärjestys. Video valmistuu toki myöhemmin. Jonathan Kilpelä tuli Helsingistä, pääsee aloittamaan. Sitten oli Konsta Vuorela, sen jälkeen nuori mies. Sitten oli Miika Takala, sitten oli Leksi Ikonen, sitten on Joonatan Kulmala, nuori mies, ja maratonmestari pääsee sitten päättelemään juoksua. Uusi osuutta tällä kertaa tässä uudistetussa karhuviestissä. Ja hyvillä fiiliksillä, eikö niin Jaakko? Joo, kiva olla taas pitkästä aikaa mukana karhuviestissä. Joo, kyllä kyllä. Legendaarinen kisa, joskin uusi reitti. Kelikin on kohdallaan. On. Niin täydellinen keli kyllä kaikin puolin. Tässä on vähän tätä kokemusta ja nuorta verta, niin. Näin juuri. Kuvataan tästä Joonatan ja tätä Konstaa. Milläs mieli meidän nuoriso-osasto on lähdössä kisoihin? Varmaan sinne 2-15 nurkille olisi maratonin mennyt. Millä mielellä lähdössä kisaa? No hyvällä mielellä. 2-15 olisi maratonin mennyt, kun sitelläkin olisi. Täällä nämä vanhemmat, oikein vanhemmat vähän vitsillä sanoneet, saattaa joutua myös juoksemaan, mutta ehkä autokuskin rooliin tällä kertaa saatatte joutua tyytymään. Jonathan Kilpelä aloittaa, kapula on ton näköinen, pistää numerolapun rintaan, 158 on meidän numero. Ryhmäkuva tänään kilpailevista. JKU:n takit päällä. Pituusjärjestöstä joku muu järjestö. Harvo on niin kuin vuosien saatossa näin lämmin. Niin, joku pisin ensin vai lyhin ensin sen mukaan. Mitäs tämä pois? Tämä on poseerauskuva. Tunnelma rupeaa nousemaan. Kyllä. Uskeja jännittää enemmän kuin juoksijoita. Eikö niin? Ei kannata myöntää. Niin, kyllä se aina pistää. Niin. Se 80 joukkuetta lähtee tosta noin. Se kiertää yhden kierroksen. Luultavasti tuolta sitten poistuu ja menee sinne Raumaan suuntautuvalle tielle. Vastakkaiseen suuntaan mitä yleensä. Jonathan aloittaa ja... Mihin suuntaan?
Mun mielestä kiertää niinku ton kierroksen ja tosiaan tuolta varmaan poistuu sitten. Mä ainakin katson sitä reittikarttaa, niin 80 joukkuetta. On ollut toista sataakin joskus aikaisemmin. Kapulaitsessa tossa noin. Selkää saa rapsuttaa ja näin poistaa. Siinä on se joku sähköinen mittaus. Tolla tavalla toimitaan ton ajosvaihto. Hangassu on jäteasema liikenteen jakaja. Tähän mut jätettiin. Jonathan aloitti, sitten toi Konsta tulee tähän ja minä lähden sitten jatkamaan tonne 6. jotakin Luvian kentälle, urheilukentälle, mutta verryttelyt ja muuta sitten seuraavaksi. Aikaisin kuuhu, Jukka Eskelinen täällä. Moi moi. Samalla osuudella. Ei oo. Mä lähden sit tonne. Ai sä lähet sinne päin? Joo. Jaa jaa, okei. Okay. Matti on tossa. Selvä, niinpä totta. Mä näin Matin joo. Joo. Ei oo kiirettä sitten ei vielä. Ei oo. Jatkee keräämään sitten tonne Antin kyytiin. Joo, tossa on kyllä hyvä ja lämmin keli sinänsä. Joo, ei oo niin myöhään. Joo. Kyllä, hei, tossa tohon vaihtoon vielä se, että tosiaan niin kahva täytyy antaa, tai viestin tuoja antaa tää kahvan pöydän yli. Ja sit koska se on kun on yli, niin sit saa ottaa niin vastaan. Okei, okay, joo. Pistetään metaspeedit jalkaan ekaa kertaa. Kerran kaksi ollut reenissä, mutta ajattelin, että tämmönen vähän lyhyempi. Lyhyempi voisi olla hyvä aloitus näille Asicsin kengille. Tiukasti vaan! Loistavaa! Pöydän yli, Janna. Hyvä onni! Malttia, malttia! Mutta hyvä rytmi! Kääntöpaikalla Luvian kentällä oma juoksu juostu 3:16 noin suunnilleen. Ykkösenä vaihtoa, piti tuolla kentällä käydä vielä, mutta se oli vissiin märkä, niin sen takia vähän liian aikaisemmin oli tuo vaihto, että siinä se on huono, jos se ensi vuonna onkin sitten kentällä, niin ei toi reitti aika oikein vertailemiskelpoinen. Viikon oli tosiaan kärjessä vielä tässä vaiheessa. Se voitto tulee sieltä, siihen voidaan luottaa. Paluumatkalla onnia. Sitten on tuo Pulmalan Kalle ja sitten Niemisen Jaakko. Mä otan tuosta vettä, niin ajetaan tuonne mahdollisimman pitkälle ja katsotaan sitten maaliin tulot. Mistä se puu? Karhuviestin juoksijoita vetelee täällä Luvialta. Arto Pasanen, se näkyy mun hiiroja tuossa. Niin Luvialta nyt sitten takaisinpäin tonne Porriin. Me mennään katsomaan maaliin tuloa. Siellä on juoksijoita tuossa näkyy vielä. Vähän erilaiset maisemat, mitä aikaisemmin ollut Karhuviestissä just tämän Luviantien vuoksi. Tuolla suoraan edessä näkyy toi riste, jossa on ollut Hippoksen maratonkerhon juoksija. Jyväskylästä tosiaan 3 joukkuetta. Itse asiassa 4, kun Hippoksen maratonkerhota on 2 joukkuetta, ne on näissä kisoissa. Porin tietä, tuolla menee Onni Ikonen ja siinä on kärkipyöräilijä edellä. Siinä on joku imuun iskeni, en tiedä kuka mahtaa olla. Onko Teivo Steijersin juoksija, mutta Onni vetää siellä ihan hyvin. Vuorella on Konsta ja se isä jätti mut tähän 3 kilsaa suunnilleen matkaa Porin urheilukentälle. Saa tässä loppuverryttelyn samalla tehtyä ja nähdään sitten maaliin tulo, mikä aika usein on jäänyt Karhuviestissä näkemättä. Niin nyt nähdään sitten, kun Jaakko tulee ei Karhuhalliin, vaan Porin urheilukentälle maaliin. Pitäis voitto tulla. Ihan kyllä Teivo Steijersi oli välillä tuossa ehkä edellä Jyväskylään, mutta Teivo Steijersi ei ole tällä kertaa seurajoukkuilla, vaan kunto- ja erikoisseurasarjassa. Vaikoskin kuohu ehkä kovin kilpakumppani meille. Pitäis mennä kuitenkin voittaa ne, mutta seuraavaksi tuonne Porin urheilukentän loppuverryttely.
Täällä on väliaikoja. Joo, kiitos. Alle kahden tunnin tavoite. Millä varmaan on. Siinä on Jyväskylä 1, Vaajakoske 2. Hippoksen maratonkisarjo 3, sen takia kun Teivo, vaikka se on urheiluseura, niin se on niillä on joku muu kuin seuran jäsen. Joonas Kuisma siinä. Se on itse asiassa edellä meitä. Et ne tulee, ei saa varmaan kiinni kuin yli minuutin etu kuitenkin. Teivastersi hyväksi. No. Semmoinen maalintulojärjestys tuossa kohta. 10 minuutin päästä varmaan reilu. Joo, 10 minuutin päästä ne tulee tähän näin. Go! Venäjä purista! Teivasteiristä mentiin ohi. Hyvä Jakko! Niitä tullaan maaliin. Ja sitten 128, siinä saa 60 metriä eroa. Hyvä Jakko! Paina, paina! Takaa tulee! Myöskin sitten tässä viimeiset 200 metriä, Lassi Hopeasalo, Teppo Syrjälä, Samuli Mattila, Janne Niemi, Otto Niemelä ja Joonas Kuisma. 100 metriä, Mutta, hyvä hyvä! Hyvä hyvä! Tuolta jo loppukaarteissa. Meni alle kahden tunnin, hyvä hyvä! Ja tulee ja vie tämän uudenmuotoisen karhumiesten Jyväskylän kenttäurheilijan nimen. Siinä tulee Rehti. Hyvä Jakko! Hyvä Jiko! Vanha maraton oli lämpeen vielä, kun pitää ottaa kiinni muita. Hyvä Joonas! Hyvä, hyvä. 1.56.52. Oli tärkeä voitto se. Kyllä. Tilannetietoa väliaikapisteeltä.